Lähden tänne. Päivä. Meinaako pojat kauan nukkua? Paljon kello? Onhan se kohta 11. Väsyttäis kyllä siihen malliin. Jaa. No siinä että riittää. Se on semmonen juoppoansa, että illalla kun ottaa pari näkäräistä, niin sitä sotkentuu tähän eikä siitä ole enää paljon. Mikä on suunnitelma? Tässä makkoillaan vähän aikaa ja... Makkoillaan tässä. Ei. Eikä sinä muu. Jaa, sieltäkö tuli Harri? Sieltä tuli Harri. Tämmönen nätti 4-2 tuli kans tuolta samaan aikaan kuin sullekin. Komea kala. Joo, nyt on peli auki. Ensimmäinen kala tälle reissulle. Millä tuli? Otti tämmösen mustaan liitsiin. Joo. No niin, se on hyvä homma. Jospa se Valtterillekin kohta peli aukees. Toivotaan. Päivä tuossa ollaan kalasteltu ja pari tommosta mittaharria, mitä nyt laitetaan tuossa notskillakin. Ja vähän tässä tuumailla, että mitä seuraavaksi tehdään. Tuolla ei ole ihan hirveästi ollut tapahtumia, että oikeastaan no mittakalat oli melkein ainoat. No pari semmoista parempaa oli kiinni tuolla. Mutta ihan hetkittäin, että tosi huono syönti on ainakin omasta mielestä ollut tässä. Ja ei oikein pintonutkaan. Ja koko päivä pitänyt tuommoista aika kovaa tuulta, niin on vähän senkin puolesta ollut hankalaa sitten tuo kalastaminen, mutta tuolla varmaan tässä kun ollaan syöty, niin lähdetään vielä kattoon tuota jokea ja ehkä tuolla vähän niskallakin, että olisiko sillä alkanut jonkinnäköistä kuoriutumista ja ehkä se sitä kautta sitten taas alkaa aueta tää homma. Mut saatiin kuitenkin päivällä ruokaharrit, niin niitä aletaan tässä pikkuhiljaa laittaa tai syömään ja jatketaan sitten hommia. Tää video. Kyllä joku paparot. Olisikohan huomenna polttavasta tuo iso kanta. Onkohan täällä Lapissa käkeä? Kuitenkin täällä en ole koskaan kyllä ainakaan sitä kukkumista, että...
Kukkuu. Kohta tulee 3 hetkeä. No niin. Päivää herätty. Mitäpä se kapteeni tuumaa? Mikä on päivän määräys? Päivän määräys on, että lähdetään tuonne pienelle retkelle. Päiväreissulle. Kyllä. Otetaan vähän evästä mukaan ja lähdetään harrin pyyntiin. Niin, jospa se alkaa pikkuhiljaa tapahtumia tulee. Niinpä. Arviako lens meikä? Oli. Lähdettiin tänään vähän pidemmälle tämmöiselle hyvänäköinen harripuoli oli tässä ja tässä on tämmönen pitempi koskipätkä, niin heti sieltä tommoseen painavaan liitsiin niin tämmönen plus 46 upea harri. Antoi hyvät taistelut. On niin lämmin päivä ja vasta tultiin tähän, niin ei oteta vielä ruokakaloja, vaan päästetään tääkin kaveri kasvamaan. Hauki. Nyt hauki. Oliko oikeesti hauki? On. Tämä se on vienyt sen meikän perään. Joko nyt vois polttaa sen meikän ensimmäisen sikaan. Se on tiedätkö tämä oli, joka vei sen isommankin liittyen. Se voi olla se suussa sitten vielä. Ja se joka palotteli sen toisen perään. Olisiko näitä voinut Oulussa Hietasaaressakin väsytellä. Niin paljon tää vitosluokkana. Annetaan meikän chance. Tulee. Elämäsi taistelu. En kyllä väsyttänyt mitään tällä ikinä näytin.
Se on sikarin paikka. Komia haukka! No niin, oliko jollakin niitä pisteitä? Näytähän kameralle vähän. Vielä haukka. Tuossa on pihit. On Veikkonen. No tänne ei, muilla ei voi oikein ottaa. Joo, ois se voinut olla se 50 senttinen harjus. Miten mä saan auki? Tänne. Mitäpä mietteitä? Kävellään nyt vaan. Kyllähän tässä on varmaan tunti käveltä. No niin, pistä nyt pois